Harmi, kun äidille ei maistunut tää hyvän tuulen tee. Se on enemmän kuin harmi. Tanja on käsittänyt kaiken ihan väärin. Vastaa se nyt tähän kännykkään, niin mä voisin selittää kaiken ihan oikein päin. No niin, että se pelimerkki niin kuin ihan vahingossa joutui sinne sun taskuun. Mun ei tarvitse selitellä sulle yhtään mitään. Tai ei kuulu sulle millään tavalla. Kuule, päinvastoin. Mähän kuulun tähän aika oleellisesti. Sillä mä on se häiriötekijä tällä sun peliurallas. Mitä? Nyt mä tiedän, minkä takia sä et halua, että Tanja tuhlaa rahojaan muhu. Sähän kärkyt niitä itsellesi, jotta voisit maksaa sun pelivelat. Kuule, mä en oo velkaa kellekään senttiäkään. No kukakohan sua uskoo? En ainakaan minä. Ja mä toivoisin, että Tanja näkee mahdollisimman pian sen saman, mitä mä näen. Ja mitähän se mahtaa olla? Sitä, että sä et oo mitään muuta kuin pennitön siivellä Eliä.